ihan... Täällä on joku ihme errorin, et joku... Graphic error tai joku ihme sellainen ja sit heitti Kato, ulos. lukee. Kato, Plot vähän niin green peräty. Onks siellä On. Ivani rupes Hei, istua me tossa. piiloo, mä pandakeen, niin Mä joinasin. Ei kannata. Ei Et kannata, olis sä kannata, kuolet. sulla tulee se minuutti. Sä kuolet nyt. Niin. Ei. Ykkönen vasemmalla, näinkö vilahuksi? Oma. minä oon. Se on siinä Ykkösessä on rappukäytävässä se Repo, vihollinen. Okei. ykköskerros on rauhoitettu. Joo. Yli Varmasti, kerros kato, on kun noihin voi spawnia. Hei, mä rupeen pandakeemaan, niin kato, et se, jos se sattuu, tulee kato hakemaan. Sitten tulee raatoja. No niin, mä pandakeen. Vittu, se on Tekää kusessa. flash. Granaatti sen ylös. 30 sekkaa, et mä spawnaan. Jätkä kuolee. Joo, Ei. mahdollista. Ei, se on Näyttikö enää rollback, ei se menevän oo, tuolla? ei se oo tuossa rappus. Ei, mutta se, miten se meni? Näet yhtäkkiä lentää rappusi siitä alas. Niin se Okei, meni niinku läpi. tosta seinään. Niin. myöten. Seinän läpi meni yhtäkkiä sinne alas. Tohon Joo. ensimmäisen ikkunan. Meitä alettiin ampua, niin herra kapteeni rupes istumaan siinä. Mä sanoin, ei saatana! Jonkun jalka näkyy tuolla oikeapuolimmaisessa. Ne on ainakin ykkösessä. Joku näkyy Pandakeen että olis kakkoskerroksessa ja jalka vilahti tonne ykköskerrokseen. Mihin sä nyt menit muun? Ai siinä. Olisiko se äijä mennyt sinne? Eikä siinä Toiseen kerrokseen kun rappukäytävälle. Niin. En tiedä. Ei Ainakin se ainakaan. on suojassa kun me ei pystytä ampua sinne. Mä en pysty täältä eteläpuolelta ampumaan sitä. Mä en Helmo, ole. onks mä siinä rappusis seisomassa? Et oo. Ei siinä se on vielä samassa paikkaa. Okei. Eli se on... Ai nyt se tulee. Se saa ammuttua sua eka hei. No niin saakin, sehän tässä nyt Älkää häpit. menkö sinne rappukäytävälle. Kattokaa sinne Onks kellään rappukäytävälle. granaattia? Semmoista kunnon granaattia. Ei. Helvetti. Se flashbang on aika kova sana nyt täällä. Kunnon granaattit on. Kuollut saatana. Kattokaa aina välillä, että se ei lokka pois. Muuten siellä on ihan sama, että... No kun ei tohon voi mennä kattoo, se on heti... Joo, nyt se on tossa tähtäilee. Hei, tulee alaspäin rappusia. Okei. Kyykystä sä voit ampua vähän korkeammalla. Tai aika paljonkin korkeammalla itse asiassa. Älkää mikä rappukäytävälle. Se on kakkosen ove eessä, jos se on aika lähellä. Okei, eli se on kakkoskerroksella. Vittu kun tulis kakkosaa nyt näkyviin, Jo- niin mä jos se ammun menee saman kakkos- tien. Menis Kerroksen noihin huoneeseen. huoneisiin johon. Niin rynnätkää äkkiä kakkosen kerrokseen rappukäytävälle. Moi kapteeni Ivan. Uuni ja kumppanit. Jos me nähdään On kakkos- nyt ja laittaa vieläkin kolmoskerroksessa. please wait. Jatko Ootteks- kuolla. Ootteko te nyt Paina siellä... eskiä, mitä No niin, nyt pääs. Muista nostaa sun AK tosta maasta. Tuolla vilahti. Kakkos- ja kolmosen kerroksen oikealla puolella vilahti joku. Siinä se on koko ajan ollut. Joo, lähellä. Osuin. Joo. Tippu. Oo. Tulkaa Sininen. joku mukaan, jos täällä on muita. No mä... No helvetti, Täällä äkkiä on joku pulssi. ruumis. Tää Äkkiä heitti taas pulssi. tän bugin, ettei voi liikkua eikä painaa eskiä eikä Kuka tää yhtään haulikko mitään. äijä on täällä? Se oli joku Pampechino. Pampechino. SS Mortal has no pulse. Heillä SS Bambino. Mortal. Se SS-poikia. Täällä meni Onks vähän teillä kyllä. jotain? Joo. Täällä on, No se oli Mortal. täällä on AKM-rumpuli palla. Jos Vittu haluaa. sitä vituttaa. Aivan vittu Onko on Sillä tyhmä mitään. äijä. Mitä sillä on Jos- tavaraa? Jos kukaan muu ei halua sitä, siis oikeesti ei kukaan halua, niin mä voin ottaa sen rumpulin. Täällä on 300 Mä oon täällä. roundin boksi. Mä otan sen ainakin, se on damagedi. En mä otakaan. Täällä on 2 näitä 300 ammuksen bokseja. Taha on Rumpulippaita, tulossa sinne. makarovi, ruokaa. Katsotaan mitä Pitäisikö ne mu- boksit sisältää. Onko siihen Pitäisikö makaroviin muuttaa liikkuu? Kysymys tähän Oli väliin. yksi. Ei nyt Mosuukuta mitään. ja vituusti. Kerro Tää- mua kysymyksessä. Mitä voit tossa pappakonstia tähän, että kun sä pääset peliin, mut sä et pysty liikkuu, etkä sä pysty edes painaa eskiä päälle. Alt Hello. F4 kuulemma auttaa. Alt F4. Joo, mä otan ainakin yhden ammuslautan. No sit se on vaan liivatava taas peli. Mä voisin Jos ottaa saatte se tuo... makarovi ja AK. lippaat tulemaan, niin mä otan. Joo, mä Mitä veikkaatte? Se varmaan ties ketä tapposa.
porukka. Saaks ottaa tuo AKM? Ota vaan joo. Mulla on nyt hyvin Okei, kuteja tsekkaa. tähän. Muistakaa, mä oon täällä kerroksessa. Mä oon ensimmäisessä kerroksessa. Onks tähän yhtään ylimääräisiä luoteja? Se on täynnä tuo laatikko. Siellä oli Mihin työ tarvitte luote? Täällä Puolen tunnin päästä reissu. Makarovin lipaso ruineli. Ottakaa Onko joku Antoni toi menossa? makaron. Mulla ei ainakaan mahu, että tässä. Puolen tunnin päästä pitäisi tulla reissu.